Napoli Amalfi. Ole hyvä, Ari. Joo, kiitos. Tosiaan tämä Sorrenton alue, Napoli Amalfin rannikko. Capri käy niitä läpi tässä tämän noin 15 minuutin aikana. Ja otetaan tähän ekana kartta, että hiukan hahmotetaan, miten tämä Sorrento sijoittuu. Eli tuo Sorrento on tuolla ihan kartan alalaidassa Niemimaa, Sorrenton Niemimaasta puhutaan, josta on sitten matkaa tuonne Napoliin, jossa on lähin kansainvälinen lentokenttä. Se on noin 50 kilometriä näin teitä myöten, Linnuntietä lyhyempi. Ja tuo Napolin lentokenttähän on ihan Napolin keskustan tuntumassa ja nopeimmillaan noin tunti 15 minuuttia, puolitoista tuntia kestää tuo transfer-lentokenttäkuljetus Napolin kentältä Sorrentoon. Sitten tuolla ihan kartan ylälaidassa on puolestaan Rooma, jonne on sitten hiukan pitempi matka, noin 300 kilometriä pyöreästi Sorrentosta, ja se on suurimmaksi osaksi moottoritietä, mutta sitten ihan tuo loppupätkä tuossa ennen Sorrentoon saapumista tuonne Niemelle on aika kiemuraista ja hidastakin kapeaa tietä, joten siinä pitää hyvinkin varata sitten tuolta Roomasta lentokentältä, kun tullaan, niin 4 tuntiakin tuohon matkantekoon pysähdyksineen, että se on siinä on sitten melkoinen päivä. Sitten siirrytään seuraavassa kuvassa itse tähän Sorrentoon. Tässä näkyy hyvin tämä koko tämä Sorrenton rannikko, Sorrenton kaupunki, joka on tämmöisen korkean rantatörmän, 20-30 metriä korkean törmän päällä. Sitten on ihan suora pudotus alas. Itse tuo kaupunki levittyy tuohon tasangolle ja takana sitten vuoret. Ja huomion arvosta ovat nämä tämmöiset laiturit tässä Sorrenton edustalla. Eli hiekkarantoja ei ole juurikaan ollenkaan, vaan ne on sitten kaikki rantaelämä melkeinpä keskittyy näille laitureille, näille liidoille, jossa on sitten aurinkotuolit ja ravintolat ja baarit ja muut palvelut. Ja sieltä sitten kivutaan alas tuonne, taikka ylös mennään taas kaupunkiin sitten Sorrenton kaupunkiin. Tässä näkyy kuvia Sorrenton keskustasta. Tämähän on pieni kaupunki, tämä Sorrenton, 20 000 asukasta, ja sen sykkivä sydän on sitten tuo vanha kaupunki Capeine kujineen, jossa on tämmöinen basarimainen tunnelma. Ja tässä näkyy myöskin näitä matkamuistomyymälöitä, jossa myydään näitä tyypillisiä Sorrenton alueen tuotteita. Siellä on sitruunaa, limoncelloa, intarsia, töitä, jotka kuuluu olennaisena osana tähän kauniiseen Sorrentoon, tunnelmalliseen Sorrentoon. Sitten tuo Sorrentossa on 2 satamaa. Marina Piccola on se satama, josta lähtevät erilaiset alukset, vuoroalukset lähialueen saarille, kuten myöskin Napoliin, mutta myöskin sitten ihan yksityiset laivayhtiöt tekevät retkiä ryhmille, asiakkaille. Voidaan käydä Caprilla, voidaan mennä Napoliin, voidaan käydä Iskian saarella, voidaan mennä Amalfin rannikolle saakka näillä laivoilla. Ihan yksityisillä laivoilla, omilla risteilyaluksilla tai sitten vuoroaluksilla. Sitten tuossa Napolin edustalla on kaunis Caprin saari. Ja aluksella sinne on matkaa vain reipas puoli tuntia, 35 minuuttia, että toi tavallaan Caprin saari näkyy Sorrentoon. Ja tässä näkyy hyvin tuo Caprin satama ja sitten hiukan ylempänä on tuo itse Caprin kaupunki. Lisäksi on Ana Caprin kaupunki, joka on sitten tuolla saaren ylemmällä osalla. Maisemat ovat mahtavat Caprilla, eli nämä korkeat kalliomuodostelmat, retkiä, mitä Caprilta voidaan tehdä. Tietysti tuo meri on joka puolella ympärillä. Veneretket, voidaan vierailla Grotta Azzurrassa, sininen luola siinä alhaalla. Ja tietysti Capriin liittyy herkuttelu, hyvät ruuat. Ja Caprillahan on oma nimikko salaatti myöskin, insalata caprese. Caprin salaatti, jossa on tomaattia, mozzarellaa ja sitten basilikan lehtiä. Sitä pitää ehdottomasti aina sitten Caprilla käydessä maistella. Tiet ovat kapeita ja siellä tehdään sitten retkiäkin tämmöisillä minibusseilla, pikkuautoilla. Suosittu retkeilykohde Caprin saarella on sitten Axel Münten Villa San Michele puuvila, joka on sitten lähempänä tätä Ana Caprin pikkukaupunkia täällä ylempänä saaren keskiosassa. Ja tämä Axel Müntehän oli ruotsalainen kirjailija, joka asusti Caprilla, ja hänen sitten tämä villansa,
talonsa on sitten museona, hänen nimikkomuseona on tänä päivänä vierailukohde. Tuolla saaren keskiosassa on myöskin Caprin korkein vuorenhuippu, noin 800 metriä korkea Monte Solaro, jonne pääsee tällaisella hiihtohissityyppisellä laitteella ylös ihailemaan maisemia, Caprin kaupunkia, joka sieltä avautuu. Ja sitten kun mennään eteenpäin, siirrytään tuonne Amalfin rannikon puolelle, joka on sitten hiukan, sanotaan pohjoispuolella tätä Sorrenton niemimaata. Amalfin rannikkohan on Unescon maailmanperintökohde kokonaisuudessaan, eli Nastro Azzurro, sininen tie, upea maisematie, joka oikeastaan ajaa läpi koko tämän Amalfin rannikkoalueen. Ja siellä sitten nämä pienet kylät, pikkukaupungit. Kuuluisampana oli tuo äsken nähty itse Amalfin kaupunki, joka on antanut nimen koko tälle alueelle. Ja sitten Positano, joka on vielä pienempi, jyrkälle vuoren rinteelle rakennettu kaupunki, joka on yksi ehkä maailman kauneimmista paikoista, jos näin voi sanoa. Nuo värikkäät pastelliväriset talot ja upeat nähtävyydet. Sitten Sorrentostahan näkyy Napolin kaupunki. Tosiaan tuo 50 kilometriä autolla ajaen on etäisyyttä. Paljon nopeampi tapa on Sorrentosta Napoliin siirtyä laivalla, eli vuorolaivoilla noin 40 minuuttia suoraan Lahden yli. Ja Napolissa riittää näkemistä ja tekemistä ja ihmettelemistä. Sehän on miljoonakaupunki, vanha historiallinen kaupunki tuo Spacca Napoli. Ja sitten pääaukiot, Castel dell'Uovo tässä oikealla. Meren läheisyys liittyy aina olennaisena osana Napolia. Ja sitten herkuttelu ja ruuat. Pizza Margheritahan on kotoisin Napolista. 1800-luvulla jo luotu tämä pizza Margherita herkuttelijoille. Sitten nämä kapeat kujat, eli tässä Spacca Napoli, niin sanottu Napolin vanha kaupunki, jossa on seimikujat, on antiikin aikaiset katakombit, joissa voidaan vierailla. San Carlon ooppera, joka on yksi Italian arvostetuimmista oopperataloista. Ja nähtävyys sinänsä Napolissa on myöskin se metro. Eli tuossa alhaalla oikealla näkyy kuva, malli esimerkki siitä, miltä Napolin metroasemat näyttävät. Että ne on todella hienoja arkkitehtuurisia luomuksia. Tässä Napolin ja Sorrenton Amalfin rannikon ympäristössä on upeita patikkareittejä, koska nuo vuorethan ympärivät joka puolelta tätä aluetta. Ja Sentiero degli Dei, eli jumalten polku, on ehkä kaikkein kuuluisin näistä patikkareiteistä, jossa sitten noustaan korkealle tuonne vuorille ja alhaalla näkyvät sitten nämä kauniit kylät, kuten tuo Positano tuolla tässäkin kuvassa tuolta alhaalta. Aika vaativiakin osuuksia, mutta sitten on myös helpompia reittejä, polkuja. Esimerkiksi Sorrentosta suoraan pääsee patikoimaan sitten tähän Sorrenton ympäristöön näille vuorille. Ja tietysti vierailun arvoinen kohde on aina Sorrentosta Vesuvius-tulivuori, joka näkyy koko Napolilahden alueelle. Tuonne Vesuviukselle pääsee nousemaan bussilla noin 1000 metrin saakka. Ja se viimeinen osuus sitten, kun noustaan ihan tuonne kraaterille, niin noustaan sitten polkua myöten, tämmöistä kävelypolkua myöten ylös. Eli tuossa vuoren rinteessä näkyy tuo tie, joka on se, mikä on se kävelyosuus ylös vuorelle. Ja tuota kraateria pystyy sitten kiertämään puolikkaan kraateria. Ihan pystyy kurkkaamaan sisälle sinne kraateriin ja paikkoin sieltä hiukan sitten vesihöyryt nousevat, että mielenkiintoinen kohde. Ja sitten tuossa Vesuviuksen juurella on Pompein arkeologinen alue, eli ajanlaskun alussa Pompei peittyi tuhkaan, kun Vesuvius-tulivuori purkautui, eli siihen purkauslapilliin ja tuhkaan. Ja sitten 1800-luvulta lähtien sitten tämä antiikin kaupunki kaivettiin esiin lähestulkoon koskemattomana. Ja näin päästiin sitten tutustumaan antiikin kaupunkiin ja sen elämään hyvin säilyneeseen Pompein. Tässä Pompein tuntumassahan on muitakin näitä samantyyppisiä arkeologisia kohteita, muun muassa Herculaneum,
joka on tuossa Napolin ja Pompeen välillä, joka on pienempi kohde, vähemmän ryhmiä ja hyvin mielenkiintoinen. Siellä on tiettyjä asioita säilynyt antiikin ajoilta, sellaisia, mitä Pompeissa ei esimerkiksi ole. Että se on hyvä vinkki myöskin vaihtoehtona Pompeille, jos on sitten jo täällä vierailut. Tässä Vesuvius-tulivuoren rinteillä on sitten viiniviljelyitä, eli hedelmällinen maa, tuliperäinen maa, ja alueella viljellään sille tyypillisiä rypäleitä, muun muassa Lacrima di Cristo, ja sitten valkoviinejä, punaviinejä, makeita viinejä, eli voidaan tehdä sitten vierailuja näille viinitiloille. Myöskin mozzarellan valmistusta voidaan ihailla, seurata näissä maatiloilla, kuten myöskin limoncellon valmistusta. Limoncellohan on tälle alueelle tyypillinen sitruunalikööri, joka on sitten tuosta sitruunan kuoresta, sokerista, puhtaasta alkoholista ja vedestä valmistettu kuuluisa tällainen jälkiruokajuoma. Sorrentohan on täynnä hotelleja, koko alue on täynnä hotelleja. Pieniä. Yleensä hotellit ovat aika pieniä, mutta sitten on muutamia isompia hotelleja, ja yksi hyvä esimerkki isommasta hotellista, jossa meillä paljon on suuriakin ryhmiä, on Sorrento Palace, Hilton Sorrento Palace, joka on upea 4 tähden hotelli, kaikki ne palveluineen, yli 300 huonetta, ryhmille kaikki puitteet, on isot kokoustilat, ja Sorrento Palacesta pystytään sitten järjestämään erilaisia retkiä isommillekin ryhmille lähiseudulle, juuri nämä Amalfin rannikot, Caprit, Napolit, plus sitten järjestämään ryhmille erilaista aktiviteettia, mitä mahdollista. Tämä Sorrento Palace hotelli on hiukan tämän Sorrenton ydinkeskustan ulkopuolella, noin sanotaan puolisen kilometriä, että tuosta näkyy hyvin tuo Sorrenton keskusta takaa on kuvan taustalla, ja sitten on tämä Sorrento Palace, joka on hiukan ylempänä, josta on upeat maisemat Napolinlahdelle ja sitten tuonne Vesuvius tulivuorelle. Upeat puitteet, ruokailut, gaaladinnerit ynnä muut pystytään sitten järjestämään täällä Sorrento Palacessa, eli isoille ryhmille erinomainen vaihtoehto. Nuo Napolin, kohta mä päästän Anun ääneen kanssa, ehditään sitten molemmat nämä asiat juttelemaan. Napolihan Finnair lentää näin keväästä syksyyn, eli sitten muina vuoden aikoina on toi Rooma, Fiumicino, josta pääsee sitten ympäri vuoden tuonne Sorrenton alueelle ja Napolin alueelle vierailemaan. Näin nopeasti. Onko Anu valmis jo aloittamaan? Kyllä. Kiva, mahtavaa. Kiitos Ari sulle. Mä lähtisin saman tien kyllä Sorrentoon ja varsinkin niille ihanille saarille. Ja jos joku muistaa semmoinen kuin Procida-nimisen saari, joka on siinä heti ensimmäinen saari, kun tulee Napolista, niin ekana Procidan saarelle ja sieltä vaikka Iskialle ja Caprille ja sitten Sorrentoon. On niin mahtavaa. Se voi tosiaan tehdä tällaista. Voi yöpyä eri paikoissa, että yhdistää sitten näitä eri kohteita tässä Napolilahden Sorrenton alueella. Aivan juuri näin, että meillä oli viime viikolla iso 120 hengen ryhmä tuolla Sorrento Palacessa, ja heillekin oli aivan ihana järjestää pienillä minibusseilla ekana sinne tuonne Positanoon kuljetukset, kun sinne isolle busseilla ei pääse kapeitten katujen takia, ja sieltä sitten Positanosta lautalla sitten Amalfille ja bussilla takaisin. Aivan fantastista. Se on hieman organisointikysymys isolle ryhmille, mutta kyllä se onnistuu aivan varmasti. Mutta hei, lähdetään sitten noustaan takaisin tänne pohjoiseen. Sorrentosta tullaan tänne Ligurian alueelle. Cinque Terre. Tässä mä vähän ekana kaltana näytän, että missä tämä Cinque Terre oikein sijaitsee. Ja se on lähellä La Spezian kaupunkia, ja tästä kartalta näkee, että missä on Milanon kaupunki, missä on Genova ja sitten Firenze. Et sanotaanko lähimmät lentokentät on oikeastaan Pisan lentokenttä. Tuossa itse asiassa kartalta näkyy, jos näkyy Lucca, niin suht koht niillä seuduilla. Ja sitten on Genovassakin on pieni kenttä, mutta sinne Suomesta ei ainakaan ole suoria lentoja. Et se on joko sitten on lennettävä Milanon Linatan kentälle tai sitten Malpensaan. Ja tämä Cinque Terre-alue
koostuu 5 pienestä kylästä, joka on tuolta, jo lähdetään pohjoisemmalta, niin on Monterosso al Mare, Vernazza, Corniglia, Manarola ja Rio Maggiore. Todella kauniita, viehättäviä, kuvauksellisia kyliä ihan tämän vuoren rinteelle rakennettuna. Ja näistä kylistä sen verran, että nämä ei ole olleet kalastajakyliä niinkään. Sanotaanko nämä alkoi kehittymään vuorilta nämä kylät. Ja siellä viljeltiin viiniviljelmiä ja olivipuita. Ja sitä mukaan sitten perustettiin näitä kyliä sinne meren rannalle. Ja tässä on ihan muutama kuva Monterossosta, Rio Maggiore, Vernazza ja Corniglia. Ja Monterosso al Mare on se oikeastaan niin kuin suurin näistä, että sieltä löytyy enemmän hotelleja ja semmoinen paikka, mihin myös busseilla pääsee. Ja näistä 5 kylästä Corniglia on taas sitten semmoinen, että sinne ei pääse meritse. Eli sinne sitten on niin kuin junalla. Junalla pääsee näiden eri kylien läpi. Ja tässä näkyy ihan näitä korkeuseroja, mitä sieltä näiltä niin kuin Cinque Terre näistä kylistä löytyy. Ja tässä on pari esimerkkiä esimerkiksi Cornigliasta, että juna-asemalta, niin siellä on tuommoiset 377 rappusta, kun sä nouset sinne ylös Cornigliaan. Et monesti me yritetään sanoa, että Cinque Terreen, kun me tehdään tämmöisiä patikkaretkiä, patikkamatkoja, niin ei me nyt ihan niin kuin Dolomiteilla olla, mutta ne korkeuserot voi olla joissakin tapauksissa aika korkeita, niin kannattaa niin kuin varustautua myös hyvin sitten näille matkoille. Ja mun mielestä on todella hyvin järjestänyt tämmöisen Levanto-La Spezia välisen junaradan. Ja tähän junarataan voi ostaa semmoisen Cinque Terre Card-nimisen junakortin. Ja sä voit vaikka asua Levanton kaupungissa, joka on pohjoisempana, tai sitten etelämpänä La Spezian kaupungilla. Ja tällä junakortilla sen koko päivän ajan kulkea näiden Cinque Terre kylien läpi. Eli pysähtyä vaikka Rio Maggiore ja sitten Corniglia, Manarola ja Monterosso al Mare. Ja tämä Levanto ja La Spezia, ne on ne kaupungit, joista löytyy todellisesti enemmän sitä hotellikapasiteettia, johon me saadaan myös isompia ryhmiä sisälle, jotka haluavat sitten vierailla näillä Cinque Terre-alueilla. Ja kuten tuossa mainitsinkin siitä junasta, niin se on kätevä ulkonäöt. Junia menee ihan koko aika, niitä paikallisjunia menee ja ne toimii aina. Koska Cinque Terre-kylien välillä voi myös kulkea näillä lautoilla. Ja itse asiassa tuossa pari viikkoa sitten oli ensimmäiset nämä lautta-aikataulut julkaistiin ja nyt kuun lopussa julkaistaan toiset aikataulut ja niitä lauttoja sitten menee enemmän. Ja tosiaan monesti me niitä lauttayhtiöiden ilmoituksia seurataan varsinkin, jos me tiedetään, että ryhmä on ottamassa näitä lauttoja aamusta, koska siellä jos on kova merenkäynti, on paljon tuulta, on hirveä sää, niin sitten ne peruuttaa niitä lauttoja. Eli siinä tapauksessa me joudutaan ottamaan käytäntöön tämä plan B, että viedään sitten ryhmä junalla eri kyliin. Ja Cinque Terre näiden kylien välillä järjestetään näitä patikkareissuja. Ja sanotaanko ne kylien väliset matkat, se vähän riippuu, voi olla minimissään 2 kilometriä, maksimissaan 5 kilometriä. Ja niitä voi suunnitella, niitä on erilaisia reittejä todellakin, että siihen voi suunnitella useamman päivän patikan näille alueille. Ja toinen kiva ehdotus on lähteä pyöräilemään. Täällä on tämmöinen Framura. Framura on vähän niin kuin pohjoisempana Cinque Terren alueelta. Ja me tehtiin sillä, että me mentiin Framuran kylään sinne vuoren rinteelle, laskeuduttiin alas ihan sinne meren rantaan. Ja sieltä sitten Levanto ja Framuran välillä on 11 kilometriä pitkä entinen junarata, johon on tehty semmoinen kunnon pyörätie. Ja se on mun mielestä aivan ihana semmoinen lepposa pyöräretki tehdä näiden 2 kaupungin tai kylän välillä. Ja kyllä siellä pystyy myös pidempiäkin
pyöräretkiä tekemään esimerkiksi 40 kilometriä, jotka menee kaikkien näiden 5 Cinque Terre-kylän, sanotaanko yläpuolella, ja sitten laskeutuu alas ihan La Speziaan asti. Että se ihan miten ryhmä haluaa ja miten paljon haluavat pyöräillä ja suunnitella näitä sporttisia matkoja. Ja täältä Cinque Terren alueelta tai La Speziasta myös tehdään hyvin paljon retkiä Porto Venereen. Porto Veneren kyllä kaunis, aivan merenranta kyllä. Sinne ei pääse junalla. Eli sinne täytyy, että joko se on näillä paikallislautoilla tai sitten ihan niin kuin bussiyhteys. Todella kaunis kylä. Ja tämän Porto Veneren etuosassa on 2 pientä saarta, joiden ympärille voi tehdä semmoisen 45 minuutin pienen risteilyn, lauttareissun ja palata takaisin Porto Venereen syömään sitten vaikka hyvää kalaa. Ja isompia kaupunkeja Ligurian alueella lähempänä Cinque Terre on Rapallo, jossa on enemmän hotellikapasiteettia, ja Rapallon vieressä Santa Margherita Ligure. Ja tänne on enemmän saatu ryhmiä täältä kautta sitten tehty retkiä Cinque Terren alueelle. Ja Rapallosta myös pääsee lautalla esimerkiksi tuonne Portofinoon. Ja Sestri Levante. Täällä on meillä ollut isoja kokousryhmiäkin. Sestri Levante tässä näkyy Paia dello Silenzio ranta-alueelle tuolla niin kuin takana. Paia delle Favole-niminen ranta-alue. Ja tässä on aivan upea näkymä, siis varsinkin illalla tähän Paia del Silenzio rannalle, josta löytyy muutamia upeita hotelleja. Ja suurimmat osat hotelleista on tuonne niin kuin toiselle puolelle Paia delle Favole ranta-alueelle. Ja tässä näkyy hieman tässä Sestri Levanten keskusta-aluetta, mistä löytyy kauppoja, pieniä kauppoja, butiikkeja, baareja, kahviloita ja ravintoloita. Ja täälläkin myös sitten Sestri Levantessa niin voidaan tehdä näitä patikkareissuja, josta on todellakin sitten upeat näkymät merelle. Ja ryhmällä me ollaan järjestetty täällä Sestri Levanteissa pestokursseja. Kyllähän pestoa, senonlaista basilikaa, valkosipulia, parmesanjuustoa ja öljyaineksista tehtyä pestoa, niin Sanoilla on kiva olla järjestetty semmoisia pieniä kilpailuja, kuka tekee parhaan peston ja näin. Ja se on aina kiva semmoista vähän team buildingia siihen samaan. Ja tässä on ihan sitten Sestri Levantesta näitä ihania rantaravintoloita, mihin meillä on mahdollisuus järjestää illallisia ja myös sitten niin kuin vaikka kattoterasseille vähän fiinimpiä illallisia, kuten tässä näkyy gaala-illalliset onnistuu erään hotellin yksityisellä ranta-alueella. Ja tässä tosiaankin oli sitten kuva sitä Portofinosta, jonne päästään sitten tuolta Rapallosta vaikka lautalla käymään. Hyvin tämmöisen vippien kuuluisa paikka. Ja Genovahan on Ligurian niin sanottu pääkaupunki. Ja asukkaita siellä on noin alle 600 000. Ja on Italian yksi merkittävimmistä satamakaupungeista todellakin. Ja tässä keskustan alueella Piazza Ferrari-aukio, joka on tämä suihkulähdeaukio, läheltä löytyy myös kuuluisa Teatro Carlo Felice, joka on noin 2000-paikkainen ooppera. Meillä on oopperaryhmiä on Genovassa. Ja myös sitten Via Garibaldi katu. Tässä oikealla puolella on tämmöinen punainen talo, niin se on Palazzo Rosso, joka on tämän Via Garibaldin kävelykadun yksi näistä aatelispalatseista. Ja siinä sitten on viety ryhmiä katsomaan näitä upeita palatseja. Ja Genova on myös kuuluisa akvaariosta, joka löytyy sieltä vanhan sataman kupeesta. Ja sitten tämmöinen pieni yksityiskohta, Romanenko karkit. Ja Romanenko karkit on 1800-luvulta perustettu tämmöinen perheyritys, jotka tekee aivan fantastisia kardemummakarkkeja muun muassa. Ja jos sitten lähdetään täältä Ligurian puolelta ihan heti siihen viereiseen lääniin, eli Carrara
kaupunkiin, niin sieltähän tulee Carraraan nämä kuuluisat marmorit. Ja näillä louhoksilla on mahdollisuus järjestää ihan nyt pussin kanssa vierailu, että mennään pussilla tekemään semmoinen kierros louhoksilla ja nähdään tosiaankin, miten sitä Carraran niin marmoria louhitaan. Ja Finlandia-talohan on nyt sille, että ne ei halunneet enää tätä Carraran marmoria, vaan se Finlandia-talo on se uusi marmori, niin sehän tulee täältä meidän suunnalta täältä pohjoisesta, eli Laasan kylästä, Altoaarista. Pieni semmoinen kylä tuolla vuoren rinteellä, mutta se on aika jännä, että sieltäkin sitten Suomelle Finlandia-talolle valittiin nämä marmorit. Ja sitten täällä Carraran kylän lähellä Colonnato, Lardo di Colonnato, Silava on hyvin kuuluisa tämmöinen paikallinen tuote siellä. Silava, läskiähän se on suoraan sanottuna, jos näin meidän kesken puhutaan. Mutta mä olen jostain lukenut, että se on kolesteroliarvoltaan alhaisempi kuin voi, eli hyvällä omalla tunnolla voidaan kuulkaa sitä syödä. Jos satutte löytämään kaupoista, että se on semmoista melkein läpinäkyväksi leikattua ja siinä on pieni osa sitä lihaa vielä, laitatte grillatun leivän päälle siten, että sä kuulee se silava siihen sulaa, niin avot. Siinä sitten ollaan dietillä seuraavat 2 viikkoa ja syödään niitä leipätikkuja, mutta elämä on life, että kyllähän pitää elämästä vähän nauttia, eikö se vähän näin ole. Ja nautitaan sitten samalla sitä Cinque Terren viiniä, joka Vernazza-viiniä muun muassa. Ja Toskanan puolella kun ollaan, niin Cinque Terre-alue voidaan yhdistää Pisaan, joka on kuuluisa tästä Pisan tornista. Vierailuarvoinen kohde ehdottomasti, olin siellä tuossa muutama viikko sitten. Ja toinen kohde, ei voi unohtaa Puccini, Giacomo Puccinin säveltäjän synnyinkaupunki Lucca. Tämä oli tästä, kiitos oikein paljon, todella intensiivisen 30 minuuttia ja toivottavasti saitte kuitenkin vähän ideaa näistä 2 kohteesta. Ja tosiaan tämä kevään viimeinen tapaaminen meillä on sitten tuolla toukokuun puolella 8. päivä 5. keskiviikkona ja silloin me esitellään teille Veronaa ja Piemonten aluetta. Todella paljon kiitoksia, että olitte meidän kanssa tässä webinaarissa. Mukavaa työpäivää ja kuullaan varmasti tässä sähköpostissa. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Moi. Kiitos, moi. Moi.